Eräs aikakautemme suurimmista luovista neroista on siirtynyt ajasta ikuisuuteen. Jean Sibelius on kuollut. Raskaat pilvet olivat kattaneet pääkaupungin Mikkelin sunnuntain iltana, jolloin mestarin maallinen tomu tuotiin katafalkille Helsingin suurkirkkoon. Koko kansakuntamme ja koko maailma tunsi tämän hetken arvon. Tuhannet ja taas tuhannet kansalaiset vaelsivat hartain mielin mustaan verkaan verhotun honkapuisen arkun eritse. Yli 17 000 suomalaisen mieleen painui tänä sunnuntai-iltana näky suruasuisesta kirkosta ja kynttiläin valaisemasta arkusta. Seuraavan aamun, syyskuun viimeisen päivän 1957 valjettua, saapuivat alttarin ääreen ne, jotka halusivat kukkasin kunnioittaa suuren suomalaisen muistoa. Arkulle laskettiin muun muassa Suomen Akatemian seppele. Iso-Britannian suurlähettiläs Creswell laski hallituksensa ja diplomaattikunnan seppeleen. Sir Malcolm Sargent, mestarin ystävä ja tulkitsija, laski omansa ja BBC:n sinfoniaorkesterin suuren kukkalaitteen. Kiinan kansantasavallan seppele. Neuvostosäveltäjän liiton seppele. Pääministeri Sukselainen ja ministeri Saalasti edustivat maamme hallitusta. Puhemies Fagerholm ja sihteeri Salervo eduskuntaa. Siunaustilaisuuden alkaessa 132 seppelettä peitti Jean Sibeliuksen arkun. Siunaustilaisuuden päätyttyä kantoivat Suomen säveltaiteen edustajat kunnioitetun mestarinsa tomun suruautoon. Kantajina olivat Jouko Tolonen, Olavi Pesonen, Nils-Erik Fuchstedt, Uno Klami, Taneli Kuusisto, Tauno Pylkkänen, Eino Rautavaara ja Nils-Erik Ringbom sekä Timo Mikkelä ja Martti Similä. Arkkua seurasi rouva Aino Sibelius ja vainajan omaiset sekä muu suruväki. Koko Helsinki tuntui hiljenevän sinä hetkenä, jolloin mustien autojen muodostama surusaatto eteni hiljaa halki kaupungin kohti Järvenpään Ainolaa.
Tuusulan kunnan ja Järvenpään kauppalan rajalta alkoi jälleen yhtenäinen kunniakuja ja suruliput reunustivat maantietä, säveltäjämestarimme palatessa takaisin rakkaaseen Ainolaansa, nyt sen hienoon hietakehtoon kätkettäväksi. Muistopuheessaan suurkirkossa lausui akateemikko Yrjö Kilpinen. Jean Sibelius oli todellinen suomalainen, joka uskollisesti rakasti maataan ja kansaansa koko pitkän elämänsä ajan. Jean Sibeliuksesta tuli kansansa sankari, sen parhaiden ominaisuuksien henkilöitymä ja julistaja. Niin on Jean Sibeliuksen elämäntyö kuin Suomen graniittisen alkukallion perustalla seisova mahtava majakka, jonka loiston kirkas säteily näkyy kaikkialla maailmassa. Jean Sibeliuksen maallinen elämä on nyt päättynyt. Kiitämme luojaa nerouden lahjasta, jonka hän Sibeliukselle antoi. Suomen kansan suruun yhtyy koko sivistynyt maailma. Jean Sibelius jätti kansansa 5. sinfoniansa sävelten saattamana. Kuitenkin oli Finlandia hänen kansalleen ehkempä rakkain hänen neroutensa tuotteista, mutta tämä suomalaisen luonnon mahtava sävelrunoilma oli eräs niistä teoksista, jotka jo mestarin eläessä loivat hänen nimelleen kuolemattomuuden sädekehän. Suruasuun verheutuneena vastaanotti suurkirkko Jean Sibeliuksen maallisen majan leimuavien soihtupatojen korostaessa ylevää tunnelmaa. Lähimpien omaisten surupukuinen saatto kunnioitti rakkaan vainajan muistoa pyhätön hiljaisuudessa. Tuhannet kansalaiset olivat saattamassa mestaria hänen viimeiselle matkalleen. 3 tunnin ajan ennen Mikkelin sunnuntain päättymisen hetkeä hyvästeli taukoamaton ihmisvirta rakastamaansa sävelten neroa. Maanantai-aamu kohtasi suruliputetun maan. Äänetön rauha täytti mustiin verhotun temppelin, jonka katafalkilla mestarin ankaran yksinkertainen, mustalla veralla peitetty arkku oli nuorten ylioppilaiden kunniavartion ympäröimänä halki yön valmistautunut vastaanottamaan viimeisiä tervehdyksiä. Ja tänä syyskuun viimeisen päivän aamuna symbolisoitui kukkien kirkkaudessa se kiitollisuus ja kunnioitus, jota kaikkialla maailmassa tunnetaan Jean Sibeliuksen suurta elämäntyötä kohtaan. Mestarin musiikin ystävät ja ymmärtäjät, säveltäjät, säveltaiteilijat, valtiovalta, eri järjestöt, diplomaattikunta. Yli kaikkien rajojen yhdistyttiin näinä hetkinä kunnioittamaan musiikin suuren neron, aikakautensa suurimman säveltäjän muistoa. Iso-Britannian suurlähettiläs Creswell laski diplomaattikunnan punaisista neilikoista sommitellun seppeleen. Suurlähettiläs Chen Hintien toi Kiinan kansantasavallan seppeleen. Pääministeri Sukselainen ja opetusministeri Saalasti laskivat arkun äärelle valtioneuvoston sinivalkoisin nauhoin sidotun suuren laakeriseppeleen. Eduskunnan puhemies Fagerholm ja sihteeri Salervo toivat kansanedustajien kunnioittavan tervehdyksen. Lukemattomat eri elämän alat ja yhteiskuntapiirit olivat olleet saattamassa mestaria hänen viimeiselle matkalleen. Hänen arkkunsa ympärillä oli pitkälti 200 seppelettä, kun suurkirkon kellot alkoivat malmisilla kumahduksillaan kutsua saattajia surujuhlaan.
Mestarin puoliso, rouva Aino Sibelius, saapuu suuren surunsa ylvästi kantaen temppeliin, ja häntä seuraavat hänen tyttärensä puolisoineen, lasten lapset, lasten lapset ja muut omaiset. Rouva Aino Sibeliusta tukee hänen tyttären poikansa, varatuomari Martti Paloheimo. Maan hallitus ja sitten tasavallan presidentti ja rouva Kekkonen saapuvat surujuhlaan kunnioittaakseen suuren suomalaisen, inhimillisen Neron elämäntyötä, mille aina oli tunnusomaista rakkaus isänmaahan ja sen kansaan. Arkkipiispa Ilmari Salomies siunaa suuren miehen maallisen tomuun. Rouva Aino Sibeliuksen seppeleen laskevat hänen lasten lapsensa. Tasavallan presidentti ja rouva Kekkonen laskevat seppeleensä Suomen suuren säveltäjämestarin muistoa kunnioittaen. Siunaustilaisuuden päätyttyä kantavat suomalaisen säveltaiteen edustajat mestarin mustan arkun kirkon edustalla odottavaan autoon. Tuhatlukuinen yleisöjoukko kunnioittaa hänen muistoaan vavahduttavalla hiljaisuudella. Rouva Aino Sibelius seuraa tyttären poikansa käsivarteen nojaten rakasta vainajaansa, saattaen lähes 6 vuosikymmentä kestäneen avioliiton jälkeen miestään viimeiselle matkalle. Miten hän olikaan sanonut seppelnauhassa. Suuren taiteesi pyhittämästä elämästä kiitollisena, oma vaimosi. Surusaatto etenee verkalleen hiljentyneen pääkaupungin halki. Sibelius Akatemia suree suuren mestarinsa poismenoa. Mahtaja on mennyt maan rakohon, mutta ei mene mahti. Sibeliuksen musiikki on elävä halki vuosisatojen. Mustiin suruverhottua Suomen lippua seuraa 37 muuta lippua. Ilman soittokuntaa, ilman kunniakomppaniaa kulkee suuri, niin ehkäpä suurin suomalainen, kohti viimeistä leposiaansa, maansa nuorison, ylioppilaiden ja partiolaisten muodostamaa kunniakujaa pitkin. Kohden Ainolaa jatkui mestarin viimeinen matka. Jo tunteja ennen surusaaton saapumista oli Tuusulan tien varteen ryhmittynyt saattajia. Opiskelijat ja koululaiset muodostivat surulippujen alle kunniavartion. Yksitellen kääntyivät mustat ajoneuvot kohti Ainolaa, minne vain lähimmät omaiset saattoivat suurta vainajaa seurata. Kunnioittavat katseet seurasivat etäältä saattuetta, kun Ainolan kuusiaita sulki sisäänsä talon isännän. Ainolan siunatun maan poveen laskettiin mestarin arkku syyspäivän kalpean auringon lähettäessä säteitään pilvien lomitse.
Vain lähimmät omaiset olivat seuraamassa, miten Jean-Sibelius päätti maallisen vaelluksensa paikkaan, mikä vuosikymmenien kuluessa oli muodostunut hänelle rakkaaksi. Surujuhlan jälkeisenä päivänä oli suuren sävelten mestarin hautakumpu kukkien kirkastama. Suuri suomalainen, suuri ihminen, Jean-Sibelius, oli saanut viimeisen leposiansa isänmaansa mullassa, rakkaan Ainolansa syyskeltaisten lehtien kattamassa sylissä. Tyhjä on nyt mestarin tuoli, mutta yli inhimillisen murheen, yli Suomen kansan surun, soi mestarin yli kaiken olevaisen rajojen kiirivä kuolemattomuuden sinfonia, elämän sävel.